Hello, hello everybody, morjesta kaikille ja aurinkoisen mukavaa lauantaita. Joo, eilen Suomi, Britannia, Iso-Britannia vastaan kun pelasin. Tuli tuossa pelin aika huitastu 0,7 prommi, rommi, napanderia ja uni maistui kyllä hyvin sen jälkeen. Ei ollut sen kanssa ongelmia. Äijä nukkuu kuin tukki, saatana. Mutta täytyy sanoa, että pieni semmonen reaappunan poikainen on nyt päällä, että vieläkin kello tulee 2, mutta mä hain vähän korjaussarjaa tuosta kaupasta, niin haetaan muutama bishe illan matsia vastaan. Ja joo, yhdellä meni veikkaus edellisessä pelissä väärin. 6-0 voitti Suomi, mä veikkasin 7-0. Mutta tänään he tulee sitten Itävalta-vuoro, 16.20 alkaa peli ja kyllähän se Suomi vie, mutta mä veikkaan tänään maaleen lukemin Suomelle 4 ja Itävallalle 2. 4-2 päättyisi peli. Mut joo, ei muuta kuin hei, teille hyvää lauantaita sinne, missä ikinä, missä mahdattekaan olla tällä hetkellä. Näin. Mut ei mulla ihmeempi, mä lähden tästä kulkaas tonne hakemaan muutama bisukaria. Toivotan kaikille iloista lauantaita. Se on moro.